puhutaanko lisää Markosta vielä? Ei meidän välttämättä. Mutta pitää sanoa niinku tästä, tämä meidän uusi studio, Joo. niin kyllä tämä niinku oman hyvinvoinnin kannalta on parempi kuin se vanha koppi. Meillä oli semmoiset kovat puujakkarat, millä me istuttiin. Niin. Se ei ollut tuolle persauksellekaan niin. Ergonominen. Niin. Ei Niin. ole, ei. Mutta kyllä tässä edelleen hakee tästä vähän sellaista niinku tatsia tähän, että miten tässä pitäisi istua. Sulla on niitä vempeleitä siinä sylissä. mulla Mä en tiedä, pitää mitä olla. sulla nyt on mukana. Kato, joku pisti palautetta siitäkin, että kun Keijolla on kone sylissä, niin menee kalleudet ja muut tuolta, että pitää, Aivan. niin. Se säteilee. Se Mä olin säteilee. lukenut sen saman tutkimuksen aikoinaan, sen takia mä menen näillä papereilla. Niin. Pelaan varman päälle. Niin. Joo. Niin nyt on tällainen iPadsi. Mutta eikö sulla nyt ala jo sen verran ole sitä pesuetta, että sun kannattaisi varmaan pitää kaikki mahdolliset laitteet lähellä tässä? Anna paketti. Otanko tästä?